Joo, olen Riitta Lahtinen ja tämä on mun viittoma hymy. Ja olen kasvatustieteiden tohtori ja viimeisten 30 vuoden aikana olen tutkinut nimenomaan kosketusviestejä ja miten niitä voidaan käyttää eri asiakasryhmien kanssa. Silloin 90-luvulla, kun mä aloitin tämän oman työni, niin työskentelin lähinnä kuulonäkövammaisten ja kuurosokeiden parissa. Ja väittelyni tuossa 2008, niin kun tapahtui 20 vuoden tutkimustyön jälkeen, niin kuulonäkövammaista oli mun semmoinen suurin ryhmä. Mutta pikkuhiljaa siihen alkoi tulla myös sitten muita asiakasryhmiä ja enemmän esimerkiksi kehitysvammaisia henkilöitä, joilla on muistin ongelmia, hahmottamisen ongelmia. Eli huomattiin, että kun kosketuksen tutkiminen laajenee ja syvenee, niin monet muut tulee tietoiseksi siitä, että miten kosketusta voidaan käyttää. Ja sen mun tutkimuksen aihe oli sosiaalishaptinen kommunikaatio. Ja se tarkoittaa sitä, että me tietoisesti käytetään kosketusta siinä vuorovaikutustilanteessa. Eli jos teillä on siellä vuorovaikutuskumppani, asukki, joka esimerkiksi toimii tietyissä tilanteissa, mutta on hieman tarvetta siihen toiminnan tukemiseen, niin olen ihan varma, että teiltä löytyy sieltä jo käytettyjä kosketusviestejä. Mutta jos haluaa kehittyä sillä alalla ja miettiä esimerkiksi työryhmässä, että mitkä ovat näiden meidän vuorovaikutuskumppanien tarvitsemat viestit, ne voi olla yksilöllisiä tai sitten ryhmässä jaettuja, niin silloin teillä alkaa tulemaan kiinnostus ehkä siihen, että näillä kosketusviesteillä on kielioppi. Ihan samoin kuin esimerkiksi puhutuissa kielissä meillä sanat muodostuu kirjaimista, tavuista, äänteistä, foneemeista. Ihan samalla tavalla kuin viittomakielen puolella meillä on käsimuodot, liikkeet, meillä on tietty paikka, missä me tehdään, niin muodostuu oma kielioppi. Niin samalla tavalla, kun me käytetään ihoa, meidän kehoa ja me kosketetaan, niin iho lukee. Ihon kautta me saadaan se tieto, jonka me tulkitaan, mutta siinä on oma kielioppinsa. Ja se oli mun mielestä se arvo sillä työllä, mitä me sen 20 vuoden aikana eri kuulonäkövammaisten kanssa niitä viestejä tutkiessa huomattiin. Ja mä oon itse ollut onnekas siinä tilanteessa, että mulla on miehelläni etenevä kuulonäkövamma, kuurosokeus, ja itse aloin saamaan näitä viestejä. Eli se avarrutti minut siihen, että ahaa, niillä eri tavoilla, miten me kosketetaan, on erilaisia merkityksiä. Ja ehkä tämmöisellä arkikielellä voisi sanoa, että on vähän kuin sanoja iholle. Ja nyt kun mietitään sitä, että jos teidän vuorovaikutuskumppanilla esimerkiksi ikä, meillä kaikilla ikään liittyy se, että meillä voi pikkuhiljaa kuulo laskea tai meille tulee näkemiseen liittyviä haasteita. Niin minun mielestä se on yksi sellainen seikka, mikä voisi antaa sen tarpeen sille, että miten kosketusviestillä voitaisiin sitä vuorovaikutustilanteita hahmottaa ja antaa vinkkejä, mitä siinä ympäristössä tapahtuu. Et jos me mietitään esimerkiksi ensiksi vaikka kuulemista, ikäkuuloa, mitä tapahtuu meidän kuulemisessa. Monet meistä on kuullut, että korkeat äänet ehkä voi mennä vähän heikommalle kuulolle, jos näin voi sanoa. Tai sitten esimerkiksi, kun mennään taustahälyiseen tilanteeseen, missä on televisio, liikenteessä, niin on tosi vaikea erottaa niitä sanoja. Voi olla, että tila on hyvin kaikuva, eli ei saakaan niistä sanoista enää niin hyvin selvää kuin aikaisemmin. Ja mitä se aiheuttaa näihin tilanteisiin on se, että ehkä ruvetaan välttelemään niitä tilanteita sen kuulon alenemisen vuoksi. Ei lähdetä esimerkiksi kauppaan tai ryhmätilanteisiin, kun tulee semmoinen selittämätön tunne, että ei pärjääkään ehkä enää niissä tilanteissa kuin ennen. No sitten jos me ajatellaan, että siihen voi liittyä myös näkemisen haasteet tai näkemisen ongelmat. Me kun ikäännytään ja eletään kauemmin täällä maapallolla, niin meillä ehkä tulee kaihia.
meillä tulee silmänpaineita. Eli se voi vaikuttaa meidän tällaiseen näkemisen nelikenttään. Ja mitä mä sen nelikentällä tarkoitan on se, että meidän lähityöskentely ehkä muuttuu, meidän kaukonäkeminen muuttuu, me ei nähdäkään niin hyvin sinne kauemmas, me ei ehkä eroteta ilmeitä toiselta. Voi olla, että meidän toiminnallinen tapa muuttuu siinä. Eli tämä kuulemisen ja näkemisen haasteet, niin ne voi kehittyä pikkuhiljaa, mutta ne on olemassa siinä arjessa koko ajan. Esimerkiksi mulla on nyt vähän laskenut kuulo ja mä tuntun, että okei, nyt mä tarvitsin silmälasit, että mä näkisin paremmin esimerkiksi lähityöskentelyyn. Eli tämä on niin kuin arkea meille kaikille, niin se on myös arkea teidän omille näille vuotoskumppani tai asiakkaillenne, tai ehkä voisi sanoa asukkaille. No mitä tästä tarkoittaa tässä vuorovaikutustilanteessa ja kosketuksessa? Voisiko pyytää sinua, Maija, tähän mun viereen? Niin Maija on tässä keittiössä tekemässä vaikka tiskaamassa astioita. Ja sulla tulee tietty ääni siinä, sä keskityt siihen sun omaan toimintaasi. Ja kun mä tulen tähän viereen, niin onko siinä esimerkiksi mahdollista, että sä hahmotat, että mä olen tullut tähän hyvin hiljaa? Hei Maija, Riitta tässä. Mitä mä tein? Mä otin omalla kontaktillani tai omalla käden kosketuksella kontaktin sun olkapäähän. Hyvin varovasti kun mä tulen, niin et siinä säpsähdä. Eilen tapahtui niin, että mulla oli kuuro työkollega ja hän oli juuri tämmöisessä tilanteessa ottamassa kahvia. Ja kun mä tulin siihen, niin mä kerron, että otan kahvia, niin hän säpsähti. Ai niin, munhan täytyy muistaa, että kun mä tulen tähän, niin jos mun omia askeleita ei kuule, tuleeko tässä mulle joku tietty tuoksu, tuleeko tässä tuulenvire, mutta se, että mä voin ottaa rauhallisesti kontaktin ja sen jälkeen kertoa sen mun asian. Mähän odotan, kun mä kosketin, niin automaattisesti sä katsoit minua. Ehkä sä tarvitset siinä sen kasvojen ilmeet, ehkä tarvitset katsoa mun huuliota, eli se auttaa sitä kuulemista siinä tilanteessa. No entäs jos sä jatkat siinä sitä tiskaamista ja tiedän, että sulla on vähän kaventunut näkökenttä esimerkiksi ja sä jatkat tiskaamista. Ja nyt mä lähdenkin tästä pois. Olisiko mun mahdollista kertoa ja ilmaista se lähteminen ja paikalle tuleminen? Tai jopa se, että minä vaihdan puolta sun toiselle puolelle. Eli otin tämmöisellä pitkällä kontaktilla ja tulisin tänne vasemmalle puolelle. Niin nämä on tämmöisiä perusasioita, mitä me käytetään monesti jo tietämättä. Mutta se, että jos sun vuorovaikutuskumppanilla olisikin herkentynyt vastaanottomekanismi tässä iholla, olisi yli- tai aliherkkyyttä, ja kun joku tulisi siihen ja sanoi, että hei Maija, mitä tapahtui? Meidän kielioppi muuttui ja sun pää kääntyi paljon nopeampaa. Eli jos me verrataan näitä kahta, rauhallinen kosketus, kosketuspaikka oli olkapäällä, normaali, neutraali painovoima. Nyt kun mä tulen siihen, mä otankin, hei, painovoima muuttui ja tuli liikettä tähän mun iholle. Eli ihan erilainen viesti. Vaikka me kaksi työntekijää ehkä ajatellaan, että ne on samankaltaisia. Eli että kosketusviestejä on monia erilaisia riippuen vähän siitä, että missä tilanteessa me ollaan. Voi olla, että vaikka musiikin hetki ja me haluttaisiin jakaa musiikin kokemusta. Sulla voisi olla vaikka kuulon apuvälineet, kuulolaitteet päällä. Mähän voisin periaatteessa vaikka rytmittää tai kertoa ja kuvailla sen musiikin sun keholle. Tai jos et osaisi ilmaista ihan hirveän tarkkaan sinä, mitä sä itse koet, niin miksi ei? Mähän voisin sanoa, että kuvaile mulle se musiikki. Sä teet sen mulle työntekijänä. Eli kun me käytetään kosketusviestejä, jos mulla on lupa käyttää sun neutraalia alueita, ehkä olkavarsi, olkapää, olkavarsi ja ehkä tässä yläselkä, niin ne samat alueet on myös sinun käytettävissä minulle, eli se sama lupa-alue. Eli tämä on sillä tavalla vuorovaikutteista, että jos mä saan tehdä jotakin sinulle,
niin sulla on ihan yhtä oikeus silloin tehdä ja kokeilla sitä myös mun keholla. Miltä se tuntuu, kun sinä teet sen saman kosketuksen minulle? Ja nämä kosketusviestit, niin ne on hyvin loogisia. Että jos mä ajattelen, että teidän vuorovaikutuskumppani vaikka lähtisi ratsastamaan, niin silloin mitä me tässä otetaan, että ylöspäin, alaspäin, eteenpäin tai kierretään vähän ympyrää, niin nämä samat viestit voidaan tehdä silloin jalkaan. Eli kun olet, kun asukas on vaikka hevosen selässä ja minä olen vieressä, niin mä en ylety tekemään niitä sinne olkavarteen, niin mä voin ne siirtää siihen reiteen. Eli nämä on mukautuvia ja se paikka voi muuttua riippuen siitä tilanteesta. Semmoisia hyviä ideoita, miten te voisitte esimerkiksi työpaikalla tehdä, niin on esimerkiksi se, että jos te koette, että, joo, että meidän työpaikalla meidän asukkaat esimerkiksi voisivat hyötyä näistä, niin kokoaisitte niitä. Meillä on viimeisen 10 vuoden aikana lähtenyt tämmöinen kuin haptiisien, eli kosketusviestien koontia eri asiakkaiden kanssa. Ja me ollaan tehty yksilöllisesti esimerkiksi sanakirjoja. Tässä on yksi 10-vuotias poika, joka istuu pyörätuolissa, ei pysty ilmaisemaan itseään muuta kuin ehkä kuvia osoittamalla. Ja siihen on sitten koottu erilaisia viestejä, miten hänelle hahmotetaan tätä ympäristöä. Hänen näkökenttäänsä ei tiedä hirveän selkeästi, eikä sitä, että miten tarkka näkö toimii. Mutta on huomattu, että kun tulemme siihen, kosketetaan, kerrotaan kuka on, annetaan mahdollisuus siihen niin sanottuun katsekontaktiin, eli se vuorovaikutus alkaa, ollaan läsnä. Eli annetaan se reagointiaika, ja kun meidän käsi jää siihen esimerkiksi olkavarteen, niin kertoo ja ilmaisee, että olemme edelleen läsnä, voit kertoa sun oman ajatuksen, voit reagoida tähän. Nämä kosketusviestit, niin mitä mä tässä teille näytin, niin tässä on yksi malli, joka on valokuviin otettu. Ja niihin valokuviin on sitten kerrottu, mikä tämä viesti on, ja sitten sen kuvan alle, mikä se viesti tarkoittaa. Esimerkiksi vaikka vieressä olemisen ilmaisu, kosketus jää tuohon olkavarteen. Niin kun tämä sanakirja on tehty, niin tätä samaa sanakirjaa voi sitten esimerkiksi antaa koulussa, avustajille, siellä omassa harrastuspisteessä, missä on. Eli se on sitten muuntuma niissä tilanteissa, kaikki käyttäisivät samalla tavalla. Tätä voisi verrata esimerkiksi, jos meillä on sovittu vaikka tukiviittomien käyttöä ja te kerätte tukiviittomien sanastoa. Ja halutaan, että asukkaan kanssa käytetään samoja tukiviittomia, että se sanan merkitys on samankaltainen. Niin ihan samalla tavalla se kosketusviesti, se on tämä sama idea. Viimeisten vuosien aikana, kun meillä on iPadit ja kamerat ja muut, niin on hyvin paljon tullut tavaksi se, että nämä tehdään videolle. Ja mulla on nyt muutamalla koulukäynnillä, missä mä oon ollut mukana, niin nämä opettajat ja avustajat ja sitten oppilaat tekevät yhdessä sovituista viesteistä videon, joka sitten lähetetään kotiin. Tai sitten kotona tehdään ja lähetetään taas sitten koulun puolelle. Eli tämä yhteistyö sujuu sitten siinä, kun sitä omaa sanakirjaa koko ajan kootaan. Ja silloinhan se myös laajenee. Mietin, että tässä kuulon ja näön muutoksissa ja kun ikä tulee enemmän, niin tulee ehkä tällaisia terveydenhuollollisia tilanteita. Voi tulla, että tulee esimerkiksi sairaalakäyntejä, tutkimuksia, niin ne on semmoisia stressaavia tilanteita, missä sen kuulemisen ja näkemisen tarve on suuri, koska haluaa ehkä tietää, mitä siellä tapahtuu ja mitä tehdään. Ollaan tilanteissa, missä koneet hurisee, missä on tosi kirkkaat valot, tuntemattomia ihmisiä tulee, he puhuu ihan omalla kielellä, ehkä ne sanatkaan on tuttuja, niin silloin tämmöinen esimerkiksi sanakirja voi olla sairaalakosketusviestit, eli sairaalahaptiisit. Ja siihen me ollaan koottu erilaisia
viestejä, millä me voidaan ennakoida, mitä siellä tulee esimerkiksi tapahtumaan. Ja me voitaisiin näyttää muutama esimerkki. Esimerkiksi Maija, niin mä teen sulle muutaman viestin ja sä oot nyt hoitotilanteessa. Voit laittaa silmät kiinni ja miettiä, että mikä toimenpide esimerkiksi sinulle tehtäisiin, jos mä otan vaikka tästä sun käsivarresta kiinni ja mä vähän puristan ja kevennän ja näin. Mikä voisi tuntua tältä? Mittaat verenpainetta. Verenpaine, joo. Sitten mä voisin ottaa sun täältä etusormen ja mä voisin pikkusen tykätä mun omalla metrin. Mitä sä ajattelet, mitä sulle voitaisiin tehdä? No nyt otetaan verensokeri. Verensokeri, joo. Ja näissä tilanteissa esimerkiksi, kun sulla on vaikka oma hoitaja, niin tämä oma hoitaja voisi tehdä vaikka sulle sairaanhoitaja viittomapohjaisen haptiisin, eli mä tein tällaisen pienen ristin tähän tai tämmöisen plusmerkin. Eli ihan sairaanhoitaja viittomasta, mutta tehty sulle, että sä pystyt sen keholla tunnistamaan. Niin aina tämä sama henkilö, kun tekee tämän saman viestin, ajatellaan, jos olet vaikka yöaika ja valoja ei ole, ja sä oot puoli horroksessa siellä ja pitäisi jotakin lääkitystä antaa tai muuta, niin kun tulin, kuka olet, olen tämä sairaanhoitaja Riitta, ja sen jälkeen annettaisiin, että mä otan nyt sulta verenpaineen. Eli annetaan tämä sanallinen selitys, jota tämä kosketusviesti tukee. Niin mitä tapahtuu siinä, kun me tehdään nämä samanaikaisesti? Niin kun mä teen tämän viestin ja sanotan sen, niin mun oma toiminta hidastuu hieman, tulee selkeämmäksi. Et jos mä tuun siihen ja sanon, että hei, mä oon sairaanhoitaja Riitta, mä otan nyt verenpaineen. Tulee niin monta asiaa käsiteltäväksi samaan aikaan. Mutta kun mä teen nämä yksitellen, niin se tapa ja rytmi myös rauhoittaa sitä mun omaa ilmaisua siinä vuorovaikutustilanteessa. Ja me ollaan nyt kokeiltu näitä erilaisten potilaiden kanssa tuolla, erilaisten asiakkaiden kanssa. Ja yksi semmoinen kohderyhmä, joka on huomattu, että hyötyy erittäin hyvin, on henkilöt, joilla on myös esimerkiksi ikääntymisen liittyvän kuulon ja näön heikentymisen vuoksi esimerkiksi muistiongelmia. Koska nämä viestit, mitä me ollaan valittu, niin ne on sun kokemuspohjaisia viestejä. Että sulla on tehty sulle jotakin jo keholle tuohon paikkaan ja se on tuntunut tältä. Että ne ei ole niin kuin randomisti jostakin vaan keksitty, että nyt mä teen tämmöisen viivan tai kaksi viivaa tai jotakin muuta. Vaan niissä on aina sun kehollinen kokemus siellä mukana. Niin sä pystyt ne ehkä helpommin yhdistämään sitten, että mitä sieltä on tulossa. Ja me ollaan nyt näitä kokeiltu monessa eri tilanteissa. Esimerkiksi heräämössä, erilaisissa leikkaustilanteissa. Ja leikkaustilanteessa on mielenkiintoista, kun me ollaan kokeiltu, että hoitaja, oma hoitaja. Tässä on 5-6 viestiä, jota esimerkiksi teidän potilas toivoo tai potilas itse kertoo, että hän toivoo, että käytätte. Ja yksi näistä, mikä esimerkiksi kuuluu näkövammaisten puolella, on käytössä, on palautemenetelmä. Eli se, että jos sä teet mulle kysymyksen, että esimerkiksi, että niin, sattuuko vielä pitkään, niin mä voin sanoa, että ei, kohta loppuu. Eli tämä meidän ei-päänliike tuleekin nyt palautteena keholle ei. Voi olla, että sä et hahmota mun kasvojen ilmeitä ja mietit, että okei, ei, mutta kun mä annan tämän näin, niin tässä on myös tämä rauhoittava elementti. Mutta tarkoittaa ei. No entä sitten, jos sä kysyisit jo, että saanko mä jätskiä tämän jälkeen? No. Kyllä. Eli tietää, odottaa jotakin, okei, kiva juttu tulossa, ja kyllä palaute. Eli tämä taputus, kyllä, ja sivuttainen liike, ei. Niin ne on semmoisia, mitä kannattaisi kokeilla. Että kun on jossakin tilanteissa, missä haluaisin kertoa, että on ok tehdä tuota, voit mennä. Ajatellaan vaikka joku saunatilanne. Ollaan menossa uimaan, ja toinen haluaisi lähteä vaikka suihkuun ja katsoa, että niin se on, juu. On ihan ok lähteä vaikka suihkuun. Niin sä voit tämmöisellä kehollisella palautteella tukea sitä toimintaa siellä tilanteessa, missä on ehkä hivesen hankala kuulla tai nähdä. Eli palautteet, kyllä ja ei. Joo. Tähän keholle tehtäviin viesteihin, niin se teoria, jos tätä kiinnostaa,
niin se liittyy tällaiseen käsitteeseen kuin haptiikka. No, mitä tämä haptiikka on? Ihan lyhyesti, haptiikka on sitä, että mitä me tuntoaistilla saadaan tästä ympäristöstä. Eli kun mä laitoin nyt tähän ihanan puskan päälle käteni, niin mä täällä tunnen, että täällä on siellä täällä on jotakin pehmeää ja jotakin pitkää, ruohomaista, kovaa. Mutta mä en saa tästä kuvaa ennen kuin mä kokeilen ja otan liikkeen tähän mukaan. Eli nyt mä käytän tuntoaistia ja liikettä. Nyt kun mä kurkotan täältä näin, niin mä huomaan, että tässä tulee tämä orientaatio, etäisyys tähän mun toimintaan. Ja jotkut tutkijat liittää tähän tuntoaisti plus liike plus tähän orientaation tuoksun. Eli mäkin saan tästä tämmöistä keväistä tuoksua. Ja jotkut tutkijat ottaa siihen myös makuaistin mukaan. Eli nämä meidän lähiaistit korostuvat silloin, kun meidän kaukoaisteissa alkaa tapahtumaan muutosta. Ja mitä varhaisemmassa vaiheessa me otetaan se tuntoaisti, ympäristön kosketus ja pikkuhiljaa sinne keholle kosketus, niin me rakennetaan sitä vuorovaikutuksen mahdollisuutta siinä myöhemmin sitten, kun ehkä tämä kuuleminen tai näkeminen heikentyy edelleen. Mä itse olen kokenut, että mitä aikaisemmassa vaiheessa näitä viestejä aletaan tekemään, niin niihin aletaan reagoimaan. Eli se on samantyyppistä toimintaa, että jos mä oppisin uuden kielen, mun täytyy saada kuulla niitä sanoja, mun täytyy saada nähdä, kuinka se ehkä kirjoitetaan, mä ehkä itse tuottaisin niitä. Että jos mä yhtäkkiä vaan sanon, että joo, tää on coffee ja tea ja noin, ja sun täytyy muistaa se. Meidän täytyy tietää se asiayhteys, missä mä käytän sitä. Mun täytyy tietää, kuinka se tuotetaan ja se, että kuinka mä, kun mä vastaanotan, niin miten mä hahmotan sen. Niin sen harjoitteluun menee tietty aika. Ja tosiaan näiden kielioppiasioiden kanssa, niin ehkä semmoinen ohjeistus perustasolla, että kun te katsotte toistenne toimintaa ja poimitte tätä kosketusviestejä, niin katsokaa, mihin paikkaan te teette, mikä on teidän painovoima ja onko siinä liikettä. Pyytäkää tekemään ne samat viestit teille itsellenne, että jos teillä on vaikka kaksi muuta työntekijää, niin te huomaatte, että teidän käsialanne on eri. Eli tarkoittaa myös sitä, että vuorovaikutuskumppani täytyy myös harjoitella, että niissä kosketuksissa on hieman variaatiota. Mutta se suunta, kun te teette samankaltaisesti, niin vähentää sitä variaation mahdollisuutta ja ehkä sitä sellaista toleranssia, sellaista kärsivällisyyttä ottaa vastaan niitä enemmän, kun ne muistuttaa toisiaan. Näiden kielioppiasioiden ryhmä, niin niitä kutsutaan hapteemeiksi. Ja siellä on noin 20 kielioppiasiaa. Mutta jos te mietitte sitä siihen asiakkaan profiiliin, että kirjaatte ne sanat, ne hapteemit, eli kosketusviestit, ja sen, että mihinkä paikkaan ne on tehty, mihinkä ne on sovittu, että niitä saa tehdä, ja millä tavalla, mikä on painovoima, mikä on se liike, mikä on mahdollisesti kesto. Niin niillä te pääsette jo alkuun siinä sanakirjan tekemisessä. Ja jos olette kiinnostunut näistä enemmän tietämään, niin mulla on tässä tämmöinen historiallinen sininen kirja. Tämä oli 2000-luvun alussa, kun me 90-luvun aikana kokeiltiin näitä, tämä ensimmäinen body story. Eli tällainen, että miten me jaetaan tarinoita keholla. Näiden tarinoiden jakaminen on sellainen yksi hyvä tapa kokeilla, että millä tavalla nämä kosketukset hyväksytään kummallakin, sekä teidän vuorovaikutuskumppanilla tai sitten jos hän tekee teille. Ja tämä viimeisin, mitä me nyt ollaan tehty, on nämä kehotarinoita haptiisella kosketusviestejä kaikenikäisille. Eli tässä on tämän kieliopin rakennelman kehittyminen, miten sitä voisi ehkä lähteä sitten siellä asiakkaiden kanssa tekemään. Ja näistä toimivasta vuorovaikutuksesta kuulo ja näön heikentyessä, niin meillä on esimerkiksi tämmöinen
ohjeistus tässä, että kun tullessasi kosketa kevyesti olkapäätä ja niin edelleen, niin tämä on sieltä meidän www-sivuilta myös ladattavissa, että jos haluatte sen sieltä materiaalina hakea, niin on yksi mahdollisuus. Ja sitähän voi myös sitten vähän muokata sen teidän omien asiakasryhmienne kanssa. Ja sitten sieltä löytyy myös näitä sanakirjaesimerkkejä, että miten nämä haptisit toimii. Eli siellä Tikoteikin sivulla on myös muun muassa, että miten kahviautomaatilla voi tuonne selkään paikantaa, että kun siinä on kolme asiaa, mitä pitäisi hahmottaa ja mitä mä teen ensiksi ja mitä mä teen sitten ja mitä mä teen sen jälkeen, niin se rytmitys, rauhallinen kertominen, missä vaiheessa mitäkin on, niin voi esimerkiksi auttaa paljon semmoista asiakasta, jolla on heikentynyt näkö niissä toiminnallisissa tilanteissa. Eli tämä oli lyhyesti tällainen katselmus tähän, että miten kosketusviestit, haptiisit voisivat olla tukena siinä, kun ikää tulee lisää ja meidän kuulo ja näkö heikkenee, niin otetaan muita aisteja tietoisemmin käyttöön. Ja tämä on yksi mahdollisuus, mitä ilman muuta kannattaa kokeilla.